Jujujos, no niin, tää siellä on. Päivä ensimmäinen. Puoli minuuttia enää. Nyt on hyvä paka. Nyt on maali. Hieno. Ja taas. Sieltähän se kostautuu. Oi! Ai ai ai! Elias! Siinä on paikka. Oi. Kyllä. Ja maali. Ja Rennan nostaa puoleen väliin. Ja siellä kyllä Seppälä painaa sitten loistava syöttö. Kerta kaikkiaan loistava syöttö Nasserilta tuolta. Niin kuin kauan avauksessa käytiin läpi, ei tunneta, ei peliä. Korkealla. Lilja. Lähtee itse vetämään ja sieltä nyt on Seppälällä. Oi, ai. Pelattiinko sitten? Nyt tarjottiin kyllä sumppia sitten isolla kupilla. Oli turvan semmonen oikein Nyt on paha. Porite. Tuossakin vaan tommonen pieni liike. Esa Lilja on vaikka paikassa. Ja yes. No nyt on Nasserille sitten semmonen namupas. 3-0. Kuisma. Nyt lähtee haastaa ottaa Matin Rauselta alhaalta mukaan Lahtinen. Nyt imuttaa Jussilan paikka vetoja. Rennan torjuu sen ensimmäisen kerran. Mutta ei enää toista kertaa, kun Matinaro painaa. Mikko Matinaro. Nyt pitää olla vielä tämä hereillä. Nyt tekeekö maali? Kyllä, kruunas tämä peli on! Kyllä! Peli ykköstähti! Kyllä! Rennan